ja digitalisaatio helpottaa tuo kustannustehokkuutta toimintaa, automatisoi prosesseja, vähentää henkilötyötunteja sieltä, missä tulee niitä toistuvia työvaiheita ja voidaan sitten resursoida ihmiset parempiin, tuottavampiin ja luovempiin työvaiheisiin. Varsinkin jos haluaa kasvattaa yritystä ja kasvattaa liiketoimintaa, niin digitaalisuus on niin kuin elinehto. No, kyllä jokaisen yrityksen täytyy olla niin kuin verkossa löydettävissä. Jos käyttää digisovelluksia, niin sitä dataa pystyy keräämään ja sitten sitä päätöksentekoa sen datan kautta paljon tehokkaammin pystyy tehostamaan sitä yrityksen toimintaa. Kun yritys tulee meidän hankkeen palveluiden piiriin, niin me tehdään semmoinen digiosaamiskartoitus ja sen perusteella digimarkkinointi ja verkkosisältöjen tuottaminen on sellaiset suurimmat tarpeet. Yrityksen kannattaa ihan ensimmäiseksi miettiä, että kuka on sen, niiden asiakas ja miten sen asiakkaan tavoittaisi ja sitten lähtee sitä kautta miettimään sitä strategiaa. Kyllä ehkä kannattaa jonkunnäköinen benchmark tehdä siitä, että mikä se on se alan standardi, mitenkä muut tekee. No, tekoäly on varmasti tällä hetkellä se kaikista kuumin sana ja sitä me koulutetaan paljon. Nämä uudet ohjelmointikielet ja ympäristöt automatisoi niitä toistuvia tehtäviä, mitä aikaisemmin on ollut koodareitten ja muiden ohjelmistoalalla työskentelevien vastuulla, niin niillä saadaan luotua ihan niin kuin selkeitä kustannustehokkuutta